Joo, se on Jukka tässä vähän nuotiota sammutellaan tässä näin, että pikkusen semmosia erikoisefektejä tässä näin, että heitettiin vähän vettä tohon, niin kun näkyy, että ollaan roskia poltettu, niin vähän tässä nuotiota samalla sammutellaan, että tuosta on vähän itse vielä tuohon, no niin. Joo, vähän tulee vettä, noin. Ja savuakin vähän tulee siinä mukana, niin. No niin, nyt on turvallisesti toi kamera heilu yhdenkään varassa, että turvallisesti nuotio sammutettu tässä, niin kun ollaan luvan kanssa poltettu näitä roskia, niin No heippa.